Tässä tulee Minecraftin 4 tärkeintä pikanäppäintä, mitkä sun pitää tietää. Eka pikanäppäin on sellainen, että sä voit panna hiiren rullaavaan ja ottaa jokaista blokki täältä luonnosta. Mut huom, tää toimii siis Creativelle vaan. Jos sä haluat survivalissa tehdä tän, niin sä voit laittaa vaikka, joo sulla on grassia tuolla invissä. Nyt mä haluan grassia nopee. Voit vaan tosta ottaa sen tuolta. Otat hiiren rullalla, sä pystyt monistamaan näitä. Niin sä voit monistaa näitä ihan loputtomiin. Vain pidät rullaa pohjassa. Niin pystyy niinku monistaa tätä ihan hulluna. Eli jos sulla on chest, jos on kauheasti tavaraa ja sä tarvit vaikka stonea lisää täältä, niin sä voit vaan tuplaklikkaa tota ja se etsii sulle täältä heti sen. Jos sulla on hirveästi tavaraa, kiveä vaikka, ja sä oot mennyt hommaa jostain farmilta tai mitä vaan, tuplaklikkaat shiftipohjassa jotain näistä samoista tuotteista ja kaikki menee tonne. Tilaa kanava, jos mä olin oikeassa, että.